Joo, me, me, kolme tosiaan ollaan, ollaan tässä johtoryhmässä ja meitä kolme yhdistää se, että me halutaan kehittää vaasanlaista jääkiekkoa ja jääkulttuuria Ja meistä ei ole kyllä tavallaan, tai omat intressit tässä niin mitenkään oikeastaan pelissä itsekästä syystä, että kaikilla meillä on omat muut työmme, ja tämä, ei ole, niin kuin, tämä on vain tosiaan se kotiseuturakkaus, rakkaus, joka, joka, meitä kolme yhdistää ja sitten jääkiekko osaaminen, että Filip on pelannut pitkän uran SM-liigassa ja Mamba sitten valmentajana ja totta kai pelaajanakin kunnostautunut ja itse pelannut ympäri maailmaa 15 vuotta, niin, niin meillä on aika paljon näkemystä jääkiekosta ja, ja meidän ö, rooli tulee olemaan nyt että tosiaan, nyt oli ensinnäkin sen urheilutoimenjohtajan löytäminen Vaasaan ja, ja se on nyt sainattu ja julkaistaan kohta ja, ja, ja seuraavaksi sitten on tavallaan olla johtajan tuke, tukena ja sparrikaverina siinä, että ollaan aina käy, käytettävissä, jos on jotakin kysyttävää tai jos voidaan auttaa, ja sitten muuten vaan vähän niin kyseenalaistaa ja sparrailla häntä, että auttaa häntä tekemään hyviä päätöksiä. No joo, kyllä mä uskon, että se on valtava parhaimmillaan se henkinen vaikutus ö, kaupungille ja alueelle, se, että on joku tämmöinen yhteinen ylpeyden aihe, joka ensinnäkin yhdistää, että kun on, usein on pientää erimielisyyksiä vaikka poliittisesti tai kielellisesti tai niin on semmoinen yhteinen aihe, joka tuo kaikkia yhteen. Niin si, siinä on aivan valtava, valtava potentiaali ja sitten myös niin kuin tulee mieleen esimerkiksi Magnitogorsk, missä pelasin viisi vuotta Venäjällä. Tämmöinen aika raffi missä rivikansalaisella Suomeen verrattuna elintaso on äärimmäisen paljon matalampia. Ja, ja terveysongelmia tosi paljon kun tehdään te, metallitehtaassa töitä ja niin, niin se miten näki kuinka tärkeää heille oli justiin tämä meidän joukkue siellä tämä Metallurg Magnitogorsk niin, niin se oli aika silmiä avaavaa kyllä että niin tuntui, että se auttoi heitä jaksamaan he, he olivat ylp, niin ylpeitä siitä että heidän kaupungin joukkue joka on vielä heidän tehtaan joukkue niin on Venäjän yksi ehdottoman parhaista ja, ja se niin kuin, antoi heille syytä herätä aamulla ja mennä töihin. Ja, ja toinen esimerkki Jenkeistä oli pelasi Hershissä, missä oli 12 000 asukasta kylässä, mistä tämä kuuluisa suklaa on myös kotoisin. Ja heillä oli, itse asiassa voitettiin siellä kymmenessä AHL-mestaruus, mikä on koko AHL-historian eniten. Ja, ja heillä oli siis, meidän yleisökeskiarvo oli joku, se halli veti 11 000 ja meillä oli varmaan 8 9 000 se keskiarvo. Ja aina kun oli vähäkään isompi peli, se oli täynnä. Ja se kaupungissa oli 12 000 asukasta. Et se oli ihan oikeasti se kaupunki oli, niinku, siis se oli niinku kuollut, kun meillä oli peli, koska kaikki oli pelissä. Totta kai lähialueita tuli myös, mutta siis oli oikeasti siis se efekti, kun me nyt pelin aikana pyörähtää jossakin, niin ei, ollut ketään missään. Että on, on, on saanut olla paikoissa, missä se joukko on merkinnyt niin paljon enemmän kuin mitä se tällä hetkellä merkitsee siinä Vaasassa. Niin, niin olisi mahtava saada tuotu ja, ja tämä on mulle niin tärkeää, että saataa sportista vielä paljon, paljon tärkeämpi juttu. Vähän niin kuin, että jos joku ulkopaikkakuntalainen tulisi Vaasaan, niin, niin, hän ei pysty välttymään siltä, että hänelle kerrotaan monessa, kun sportti on sarjataulukossa ja kuka heidän kapteeni on. Ja, ja näin, että, et, et. kyllä meillä on vielä, niin siinä meillä on paljon, paljon mahdollisuuksia ja kehitettävää. No, mä uskon, että se menee molempiin suuntiin, mutta mutta jos otetaan nyt spesifisti Vaasa kyseeseen, niin kyllä mä vahvasti näen, että, että tällä hetkellä mikä täällä lagaa on urheilutoiminta. Tämä on aika hieno, hieno, ja hyvinvoiva alue, öö, joka, joka, varmaan mittarilla. Mutta sitten urheilumittarilla, niin mun mielestä me ei olla se todellakaan samalla tasolla kuin ollaan muuten. Ja nyt mä uskon, että jos me pystyttäisiin kehittämään tätä urheilutoimintaa just siihen suuntaan, että tästä tulisi enemmän koko kaupungin yl ylpeyden aihe, eikä vaan kiekko pikkupiirin ylpeyden aihe tai aihe ylipäänsä, ei, tuntuu, että se ei ollut välttämättä aina ylpeyden aihe viime vuosina, niin, niin, mä uskon taas sitten, että kun sen saa ö, kehitettyä sille tasolle, että se on mahtavaa, niin sitten taas se tulee repimään mukana että, tätä, muuta aluetta. Mä uskon, että ne menee vähän käsi kädessä ja, vuorovedoin. Ja nyt on ehdottomasti ö, lätkä se, ketä lagaa ja mitä pitää pystyä nostamaan ja sitten toivottavasti vetää mukana uudelle tasolle myös sitten kaikkea muuta bisnestä ja koulutusta ja mitä muuta hienoa tällä alueella tällä hetkellä on. No mulla, mulla on, tää on, just tää mun, tällä hetkellä mun kaiken fokuksen niin sa, sa, saa tää just tää junioritoiminta, koska no ensinnäkin jos katsotaan vaan niin jääkiekollisesta niin me ei voida ikinä pärjätä, ellei meillä ole siellä yhtä-kahta ketjua omia pelaajien joukkueessa laadukkaita pelaajia. Ja sitten kun me saadaan niitä, niin ne kasvaa siitä eteenpäin maailmalle. Me saadaan heistä kasvattajakorvauksia, me saadaan heistä esikuvia, me saadaan heistä ylpeydenaiheita. Mutta sen lisäksi, niin se että meillä on laadukas junioritoiminta, niin se tulee myös lisäämään. Taas nyt tällä hetkellä meillä on kuitenkin Vaasan mittakaavalla aika paljon harrastajia, mutta mä koen, että kun me saadaan tämä toiminta laadukkaammaksi, niin me tullaan saamaan vielä enemmän. Me tullaan olla niin tosi iso ma, silleen, niin kuin mahdollista ja, ja niin kuin just pitämään huoli, että nämä monet lapset, jotka muuten olisi ehkä vähän jossakin tuulia, jolla niin löytää tämmöisen harrastuksen, missä heillä on niitä hyviä esikuvia ja missä heistä kasvaa ö, hyviä ihmisiä ja hyviä joukkuepelaajia. Ö, niin mä näen niin kuin tämän juniori, ö, junioripuolen panostuksen on mun niin se ehdottomasti se tärkein asia. Et, et kun me saadaan se Suomen mittapuulla niin kuin ihan kärkeen eliittitasolle, se on niin kuin ainoa, ainoa, mitä me muun voidaan niin kuin tavoitella. Me ollaan niin kuin Suomen ihan parhaita juniori juniorimyllyjä tai mylly on ehkä huono sana, koska mä haluan, että se ottaa kaikki huomioon ja nimenomaan, että siellä ei kukaan jää huomiotta, että siellä kasvatetaan myös hyviä kansalaisia ja ihmisiä, niin, niin se, on, se on äärimmäisen tärkeä juttu. Ja sitten tähän pitää tietenkin saada myös se, mikä tällä hetkellä yksi rajoittava tekijä on, että se on vähän kallista ehkä verrattuna tiettyihin muihin lajeihin tai moneen muuhun lajiin, niin löytää keinoja saada jääkiekosta tasa-arvoisempaa siinä mielessä, että kaikilla olisi mahdollisuus pelata jääkiekkoa. Ihan sama, onko kuinka monta lasta perheessä tai, tai näin. Että, että, joo, mutta siis tämä juniori, junioritoiminta on se, mihin mä tuun itse nyt lähivuosina antamaan niin suurimman huomion, että, että mä uskon, että sitten kun saadaan se niin alkaa moni muu asia loksahteleen kyllä paikalleen siellä ylempänä. Det kan <coughs> påverka enormt och jag har fått äran att spela i några städer var det har varit var så stor grej för men, men jag ser Uh, idrot idrott uh, uh, som bäst kan vara en sak som får hela stan och får en gemensam sak att vara, vara, stolta över och, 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 som, som gör hela staden mera, hur ska man säga, drar, drar ihop hela, hela stan och hela uh, landsbygden och, och, för det är ju alltid det är det ju lite så här, till exempel i Vasa så det är alltid lite så här strul mellan olika politiska sidor och till och med språk, språk, bråk, och, allt möjligt. Men, men att, att, jag ser som jag drömmer om att vi skulle göra sport en sak som hela Vasa är stolta över. Ingen skillnad om du är finsk eller svensk eller, eller, någon, annat modersmål. Och ingen skillnad vilken politisk bakgrund eller tankesätt du har. Att vi skulle ha som drar alla tillsammans. Och jag vill ge några exempel. Jag i Magnitogorsk i Ryssland som var en väldigt sån här industriell stad. Det, var, det fanns en stålfabrik och that's it. Och, och vårt lag var då absolut en av de bästa i hela Ryssland och Europa då. Och, och, man såg det väldigt tydligt att de här männen och kvinnor som jobbar, alla jobbar vid fabriken, det var enda som fanns där. att, att Och det var inte ett lätt jobb att jobba på en metallfabrik i Ryssland. Att det, vi var där många gånger och tittade på fabriken och det, det är nog ganska rough, rough jobb. Och, och man såg att, att bara att vi kom dit och hur, laget, hur viktigt det var för dem att ha ett lag som representerar samma logo som dem. Äh, gav dem en orsak varje morgon att orka upp och orka till jobbet. Och, och när vi vann mästerskap två gånger så det var ju som, alltså hela staden var upp och ner i ett år i princip tills nästa, nästa playoff uh, man såg så det så tydligt, alltså utan vårt hockeylag så skulle de inte orka, många skulle inte ha orkat helt enkelt upp, upp och jobba, det var så viktigt för dem. Och så i USA fick jag spela i Hershey, Pennsylvania, några år var staden har 12 000 människor och ishallen tar in 11 000 och vi snittade 8 000 i publiksnitt och, och, varenda match on var lite större hade lite mer mening alltid oman och när man om man har skadat eller någonting och man, och man, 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 man får fast runt i när, när, det var match så allt var som, inte var väl stängt men Ingen var någonstans. Alla parkeringsplatser var tomma. Hela matchana var i, i matchen, och, och det var deras som,